täällä on hirveästi kaatuneita puita. On kaatunut lisää puita. Ja tuuli nyt teki aika kova. Täällä oli 8 metriä sekunnissa tuuli. Ja viikon takaiseen retkeen nähden, niin pakkanen laski. Nyt on aika lailla nollassa, ehkä jo pikkusen plussan puolella. Toki toi tuuli tekee kyllä kylmemmän tuntuiseksi. Ja on siis tammikuu 2025 puoliväli ylitetty. 18. päivä taisi olla nyt. Ja ollaan täällä ikkunoita kesään maisemissa taas. Tää kuvauspaikka oli silloin kesällä, tää oli huikean näköinen. Eikä se edes näkynyt siinä kameralla niin hienosti kuin mitä se oikeasti näytti. Onneksi sentään jonkun verran ja nyt sen muistaa paremmin kun se on kuvattu. Aurinko nousi tuolta. Sitten se valo siroutui tuolta puitten välistä. Vaikka oli taas tosi aikainen aamu. Toivotaan, ettei toi tuuli humisen liikaa. Mä ajattelin, että tässä olisi oivallinen paikka syödä aamupala. Tein samanlaiset eväät kuin mitä mulla kesällä oli. Paitsi nyt on juotavana on teen sijaan mustaherukkamehua, jonka mä lämmitin. Noin, säästetään vähän myöhempäänkin. Mä suunnittelin, että mulla olisi tälle aamulle taas 3 paikkaa kierrettävänä. Viimeksi piti mennä 4, mutta oli niin kova pakkanen, että akku hyytyi ja toinen akku ja sitten jäikin kotiin. Niin mä otan tässä nyt sitten matkan varrelle sen yhden Suolijärven kohteen vielä tosta. Tääkin metsä on siis Suolijärven lähellä. Tää nyt ei ole siinä ihan rannassa, mutta samaa metsää. Toivottavasti toi tuuli kuuluu sinnekin. Täällä puut heiluu. Ja on kaatuneita puita ihan joka puolella ja tuossa mettässä mitä kautta mä tulin, niin oli siis ihan sen näköistä, että siellä joku tykistykeskitys osunut. Savu vaan puuttu. No niin, retkirasiassa on leipää. Oli hyvä, mulla oli kotona vähän tilliä, niin tuoretta tilliä, niin sitä kun laittaa voileivän väliin, niin siihen tulee sellainen kesän maku.
Se on hyvä. Kesällä leivässä pitää olla aina persilliä ja tilliä ja salaattia ja kaikkea mitä takapihalta voi saada. Maistuu se kyllä hyvältä. Mä mietin kotona kun mä lähdin, että enpä ole pitkään aikaan syönyt retkieväitä niin kuin talvella. En ainakaan tänä talvena kertaakaan vielä. Miltähän ne maistuu? Kesällä aina maistuu kaikki paremmalta. Niin kyllähän tää hyvältä maistuu. Oikein hyvältä. Ja se vanha totuus, että retki on retki vasta kun on eväät mukana. Muuten se on pelkkä kävely. Nyt on siis virallisesti retkellä. Suosittelen. Tähän oli tosiaan 1,3 kilometriä multa kotoa ja miellyttävän liukas keli, niin kävelyyn meni vähän rontti 20 minuuttia. Tosta sitten jatketaan eteenpäin. Käydään se Suolijärven rantakohde ja sitten jatketaan siitä aika pitkä kävely sitten tonne Hervantajärvelle asti. Siellä mulla on ollut mielessä, että siellä on se yksi kuvauspaikka, joka voi näyttää aika hauskalta erilaisilta näin talvella. Tänä aamuna kun heräsin, niin oli ajastettuna 6 se uusi Ikkunoita kesää video, joka oli se pellon reunasta. Siinä heti alusta lähtien niin linnut laulo ja ihan koko videon läpi. Se on kyllä semmoista mitä kaipaa ja sitä ei kyllä vielä juurikaan metsässä kuule. Se oli muistaakseni ihan juhannuksena kuvattu video, oliko aattona tai varmaan aattona. Just sitä. Ehkä jo vähän sen linnunlaulujen loppupuolta. Kyllä täällä jotain lintuja kuuluu. Heti ne rupes laulaan kun mä niistä puhuin. Ai että on hyvä. Tää on sen verran syrjässä täällä Suolijärven suunnassa, että täällä me ei olla kyllä kuvattu Trash-videon kanssa mitään.
just tässä kohtaa. En ainakaan muista. Tää on niin paljon täällä Pohjois-Hervannan puolella. Noin. Toivottavasti tämä aamupala oli teille yhtä nautinnollinen kuin minulle. Ja tää oli vasta aamupala numero 1, koska kuten kesällä, niin mulla on tuolla vielä vähän lusikoitavaa aamupalaa. Mä ajattelin, että jos päästään sinne Hervantajärvelle asti, niin siellä saa sitten syödä sitä. No. Mä lähden nyt tohon suuntaan ja koitetaan asetella kamera sinne Suolijärven rantaan. Nyt me tultiin tähän Suolijärvelle, Suolijärven rantaan, tänne ihan eteläkärkeen. Tää on nimeltään Sonninottanlahti. Täällä käy kauhea tuuli. Ilmeisesti se nimi tulee siitä, että tässä kameran takana on tämmönen iso kallio, joka on tollain vähän sonnin otsan muotoinen. Ja siinä me ollaan myöskin monta kertaa kuvattu. Ihan ton läheisyydessä ton kallion. Tässä mä kävin silloin viikko sitten, niin täällä oli vajaa 10 senttiä enemmän lunta, nyt sitä on sulanut. Näkyy paljon eläinten jälkiä. Saattaa olla koiriakin, mutta aika isoja jälkiä. En tiedä mikä tästä on mennyt mun lisäksi. Nyt täytyy kyllä sanoa, että on vähän kuin kevättä ilmassa. Jos nyt näin tammikuun puolivälin tietämillä voi niin sanoa. Täällä on aivan upeeta täällä etelän puolella. Nyt kun ollaan tullut tänne Hervantajärvelle ja Hervantajärven pohjoislaitaan, niin nähdään eteläinen taivas. Ja ai että kun se aurinko paistaa. Kyllä tässä kun oikein fiilistelee, niin
Ihan niin kuin oikealle poskelle tuntuisi vähän lämpimämmältä kuin vasemmalle. Tuolla on jotain pari pilkkiä. Ei huono keli ollenkaan lähteä pilkillekään. Jotenkin tässä ei edes tuule niin paljon. Ehkä se on pohjoistuuli, joka puhaltaa. Metsä kyllä humisee, mutta tähän rantaan ei ainakaan nämä puut varmaan suojelee tässä tuulelta. Aurinkolasit voisi olla kyllä hyvä. Mielettömän kirkas ja sitten kun se peilautuu vielä tuosta jään pinnasta. Tässä kuvauspaikalla mä sain asennettua kameran sillain, että silloin kesällä, että se näki vähän veden allekin. Ja siellähän näkyi pieniä ahvenia ja särkiä uimassa. Se oli kyllä kiva. Täytyisi ensi kesänä tehdä enemmän semmoisia videoita, mitkä kuvaa vedenalaistakin elämää. Siinä voisi olla yksi kehitysidea. Tässä kun on niin hieno maisema nyt ja auringonpaiste ja kaikkea, niin tässä voi nyt nauttia tämän mun aamupalan toisen osan. Jos mulla on vielä lusikka tallessa täällä jossain. Noniin. Otetaan toikin pois tuolta, niin pääsee istuun ton päälle. Noin. Kyllä täällä kelpaa olla. Oho. Nyt vähän kastu hanskat. Niin voi käydä. Voinpahan sanoa, että on vähän roiskittu mustaherukkamehua tänäkin talvena täällä Hervantajärven metsässä. Ai. On se hyvä. Täällä on mun rahka, jogurtti, mysli, vadelma. Niin siis noi on siinä ja sitten siinä on marjoja pakkasesta, vadelmaa ja mustaherukkaa ja punaista viinimarjaa. Niin, olisiko se mustaa viinimarjaa ja punaista viinimarjaa? Joo. Maistetaan se. Tämä on niin hyvää, kun lisää vähän uuniomena jogurttia. Se tekee niin hyvän maun. Plus sitten vähän omenahillo. Mä tein nyt syksyllä niin oikeasti ensimmäistä kertaa tein itse omenahilloa. Sitten tuli ihan törkeä hyvä. Aion tehdä ensi syksynä vielä enemmän, koska alkaa olla jo aika lopussa mun omat hillot. Onneksi sain naapuriltakin pari purkkia hilloa. Tässä voisi vaikka ruskettua, jos olisi tässä monta tuntia. Täydellinen hiihtokeli olisi kans, jos nyt olisi lunta jäällä, niin olisi
Kyllä hieno käydä hiihtämässä. Jospa me saatais tässä tammikuun loppupuolella semmosia pikkupakkasia ja 15 senttiä lunta, niin se olisi täydellistä. Vaikka ei tääkään kauhean kaukana ole täydellisesti. Tuolla päin on. Tästä mä näen ton. Mä voisin näyttää teille itse asiassa. Ja nyt on jogurttiakin hanskoissa. Katsotaan. Niin sit on vähän märkiä. Mulla on tullut nyt lenkille jo pituutta 4,5 kilometriä. Melkein 2 tuntia tässä mennyt. Otetaan täältä kamera ja pistetään päälle ja tästä voin näyttää teille vähän tätä ympäristöä enemmänkin. Tää on siis Hervantajärvi ja se on aika iso järvi oikeastaan. Tuolla näkyy toi Hervantajärven uimaranta. Siellä on kuvattu muun muassa Hervannan hurjia. Hieno kuuluisa rantakohtaus siihen musiikkikohtauksessa. Siellä Sami lentää laiturilta veteen. Sitten tässä on tämmönen pikkunen puinen laituri, jossa ollaan monta kertaa käyty kans onkimassa vähän. Ja tässä tässä näin niinku se järvenjäällä mä kävin, se oli varmaan aika lailla vuosi sitten tammikuussa, niin oli varmaan 15 astetta pakkasta ja ihan tähtikirkas yö. Niin menin illalla tänne, tulin ja otin kameran mukaan ja tosta ehkä 100 metriä, 150 metriä suoraan tonne päin tästä kohtaa, niin pistin kameran jalustalle ja mulla oli termospullollinen taas kuumaa juotavaa mukana ja sitten otin kuvia niin kuin tähtitaivaasta. Tää on siihen hyvä paikka, että kun Hervanta on tolla puolella, tässä on iso metsä. Hervannan niin kuin toi valosaaste ei kauheasti yllä tänne ja sitten taas tonne päin, niin tuolla on valkea koski vasta, mutta sinnekin on 30 kilometriä varmaan matkaa, 20 ainakin. Ja, eli tässä on niin kuin aika hyvä tähtitaivas. Ja se oli kyllä jännittävää ihan pimeässä seisoskella tuossa jäällä. Kyllä nyt varmaan se melkein pari tuntia siinä oli. Ja nappaili valokuvia ja kokeili kaikenlaista, erilaisia valotuksia. Ja katteli, kyllä siellä jäällä liikkui pari muutakin, niillä oli joku otsalamput, niin mietin, että mitä hän ne musta ajatteli. No, jätkä seisoo ihan pimeässä keskellä järven jäätä. Mut semmoista se on, kun tekee tämmösiä kameran kanssa kaikennäköisiä juttuja, niin on vaikea välttää sitä, että
Se saatetaan luulla vähän pimahtaneeksi. En tiedä, sanokaa te. Miltä näyttää? Olisin mä voinut tän aamupalan syödä kotona pöydän ääressäkin. Ja muistan vielä senkin, kun olin siinä myöhään illalla siinä järven jäällä ottamassa niitä valokuvia, niin oli jännä, kun oli niin kireä pakkanen, niin jää piti ääntä. Muutaman kerran se pamahti oikein kunnolla. Se on rannalta hieno ääni kuulla, mutta sit kun sä oot tuolla järvellä, kun se kuuluu joka puolelta, niin siinä kyllä syntyy semmoinen pieni, eikä ihan pienikään, kunnioitus sitä luontoa kohden, että joo, mä oon täällä vaan kylässä. Toivottavasti tää jää pitää musta nyt huoleen sen verran, että mä saan tässä kuvailla ja olla. Hienoja hetkiä. No, ihan varmasti onnistuu ilman kameraakin. Sinne vaan rohkeasti, kunhan jää on tarpeeksi vahvaa oikeasti. Niin heikoille jäille ei kannata kenenkään lähteä. Kyllä sen näkee, jos siinä polkuja ja muita kävelijöitä on. Ja tietysti on hyvä, jos jäälle lähtee pidemmälle käveleen, niin on ne jäänaskalit, mitkä on hyvä olla mukana. Jos sattuisikin niin, että tippuu jäihin, niin pystyy vetämään itsensä sitten ylös sieltä. Ja tietysti on hyvä, jos on joku kaveri. Mutta tammikuun jäät on toistaiseksi vielä Suomessa aika hyviä. Ainakin näillä pienemmillä järvillä. En tiedä, onko nuo isot selät vielä edes jäätynyt. On vaikea yleistää nykyään yhtään mitään keleistä, jäiden paksuudesta tai lumen määrästä, kun talvet on niin vaihtelevia. Nytkin ei tässä mettässä on juuri jäätä tällä niin etelän puolella ollenkaan. Täytyy suositella käymistä luonnossa ja vaikka täällä Hervantajärvenkin maastossa. Täällä on hienoja paikkoja. Ja jos joku on katsonut näin pitkälle tätä videoa, mä en tiedä kauanko mä oon nyt höpissyt tässä, mutta kiitos kun katsoit ja laita ihmeessä linkkiä näihin mun luontovideoihin jollekin, jos on esimerkiksi joku vanhempi ihminen tai joku muu, joka ei pääse luontoon itse, niin näiden kautta ehkä voi saada sitä luontofiiliksiä, semmoisetkin ihmiset. Ei muuta kuin palataan asiaan.